pyöränä 150 TPI 2000 TPI ruisku. Ajopaikkana Kuru. Tää on ensimmäinen kierros, kokeillaan pysyä radalla. On täys harrastaja vaan, niin vauhti on varmasti sen mukasta. Eli KTM Nordic pyörien maahantuoja edestää koeajo kiertueen ympäri Suomea. Ja he kysyi, että haluanko mä tulla testaaleen, niin totta kai mä lähdin. Ja tää Kuru nyt sattui sillä lailla aikataulullisesti ole aika sopiva. Ja tää on siinä mielessä mielenkiintoista. Keväällä mä testailin tosiaan niitä katumalleja. Ja nyt pääsee testaamaan vähän näitä crossimalleja. Ja huomaatte varmaan videolta, että mä oon ihan täysin katupyöräilijä, että tosi vähän on oikeastaan kokemusta maastossa, niin lähinnä kokeilemaan pysy pystyssä. Kaikki ajovarusteet on totta kai päällä, ja varsinkin nyt kun vauhti on maltillisesti, niin helposti täällä tulee kaaduttu. Ensi tuntumat ekan kilometrin jälkeen, suht helppo pyörä ajaa näin kokemattomalla vaihdetupaa. En ole tosiaan tässä radalla ikinä ajanut, niin vaatii vähän totuttelua. Päästetään nopeammat ohitte sieltä. Mutta ei tätä touhua opi kuin ajamalla vaan, että nyt on kalustokunnassa, pitää vaan keskittyä näin siihen itse ajopuoleen. Oho, täällä on oikein kallio ja kaikki. Eka kierros täytyy vetää rauhallisesti tuntemattomalla radalla ja tuntemattomalla pyörällä. Ettei käy mitään hassua. Sain vaan vinkin, että jalkaa aika tässä paljon pitää maassa ja sitä tulee koko ajan tehtyä. Tosiaan tää pyörä ei ole kilvissä, mutta tää on mahdollista kilvittää. Mutta täällä suljetulla alueella kun näillä ajaa, niin ei tarvi olla kilvellinen. Huhu, oliks se siinä? Aika rauhallinen eka kierros, mutta se on sit sellainen. Huhu. Ihan hauskaa, on ainakin helppo viedä näin amatöörinkin.